Okei, en taju miksaa servo tätä vaan rundi verran. Mulla on ihan eri suunnitelma, eli mä aion sua tukistella niin kauan, et se jälkeen sua ei edes tunnistella. Eli mua vastas joku jalo kaks mieli. Musta tuntuu, että täällä jäävä on vetänyt liikaa niitä happoja sieniä. Kun se on tällä matkalla, se ottaa täältä hatkat vaan, kun tää tappaval tavalla alkaa nakkaamaan nää tavuja, tulee sut hakkaamaan. Sun pitää sun paskas katsasta ennen kuin tuu mua vastaan. Ha, et sä mikä pystyy, et sä yhtä typsyy tuolta talavalta, ei kun tuolta vitu yleisöstä. Mut se on yleistä, et mä kuulen taas räppi, niin mä annan Ylen. Hä? Mut tätä räppiä vois kuulla vaikka jossain Ylessä, kun mä oon niin ylevä, kun on sylkemäs ja on sua ylempään. Eli mä tulin tän ottaen tulipalloja, mä tän jäbän tulin tallomaan, ja siitä voi vaikka sakottaa. Ha? Ja todellakin sillä on jalois varmaan jotain rakkoja niitten hatkojen jälkeen, kun se lähtee täältä menemään. Sä elämäsi menetää, hä? Sua pitäis varmaan herättää, jäbän vedättää me vittu vaikka ohki Venäjäl. Yeah. Jääpä nämä ratkee, kattokaa oikeesti. Vittu miten paha Akne. Kuka tolta mitä odotti? Mä en oo vetänyt mitään LFT, mä oon vetänyt vittu hormoni. Ja kaikki tietää se, silloin kun sä näet mut sun on parempi pistää kiertäen. Älä tuu mua haastaa tänään, kyllä kaikki näki ja kuuli, että jäbä ei osaa räpää. Vai mitä sä oot itse sit mieltä? Kumpi näkee, kumpi teistä näkee mes enemmän miestä? Mut eihän tää ollut tarkoitus siitä puhua, vaan kumpi räppää paremmin, mut mä oon kuullut pientään huhuu. Et sulla on housussa pieni mulkku, näyttää sit se ois puuna tulkku, jou. Ja naiset sen kiertää, totta kai ne kiertää, jos mies haisee noin hieltä. Mitä siihen vois enää lisätä, se on Espoon, täällä eli meitsikö komesta isäntä. Pistetään jätkä paketti, ja kohta se Tampereelle takas haettiin. Ja sit se herää huomen, hei hei, sinne äitin luokse. Okei, joo. Eli tietenkin sä meit sano mua pizzanamaks, vaan sen takia, et mun se on vittu mitään muuta dissattavaa. Ha, olis turha, hyvä kiva kuulla hyvä rimi, sä et sylkäsi siitä yhtään, ei susta kuka tykkää. Oli, no joo, tää meni tälle, mut ihan sama, koska sä et oo hopis tärkeä. Mä nokkela, voin saa opettaa ja sä koet vaan, et sä oot joku miehekäs. Mut mun mielessä on semmonen juttu, et sä sanot, et sä oot kova lyyrisesti, mut sä oot kova vaan fyysisesti. Ja mitä vittu, jääpä sanoa, että käytät jotain hormonia. Mut sun olosi on sen takia paska, koska sulla alkaa kasvaa rimmat. Ja jääpä aina laittaa riimit altaa rimaa, se on mahtavinta, kun leikka alkaa spittaa. Ha, voi sua vaikka tintaa, tällä mikin johdo, tai sun siihen kuristaa. Koska on räpis vaan kuningas, ja mua alkaa huvittaa, kun sä räppää, niin mua vaan vittu kutittaa. Ha, se on todellakin upiaa, kun leikka laittaa, ha, se maitaa. Vaitaa ja pari riimi tähän laittaa. Sun riimit ei saa mua vihaseksi, tiedät sä miksi, koska tää on battle eikä mikään motherfucking lihastesti. Mitä siitä enetään puhutaan? Kerrotaan sun vähän niitä huhuja. Aika isot kengät, niin isot kengät, että niin pystyy tälleen räpyttää, en lähtee lentää. Takas Tampereelle, mennä sinne ja sieltä hakee kavereille. Mitä tähän enää tiputaan? Niin rumman näköinen jätkät rupee saletti muakin vitutaan. Jou, katot sä mua silmiin? Mä oon niin iso tarat, sä nouset salettiin pilviin. Yeah. Hei, ensi vuoteen mennessä räppäämään opit varmaan. Hei ku hei hei ja hauskaa kotimatkaa. Kiitos äijät.